Noniin. Tää on niinku Rami sanois, kelkkayhdistys on kelk-yhdistys. Joo. Tää on nyt Finnish Kelk Team. Finnish Kelk Team. Seuraava nimi nyt. Kelk Team. Tää on nyt perustettiin äsken yhdistys tai tiimi, joka vie Suomen maailmankartalle huipulle. Ei ehkä ensi talviolympialaisissa, mutta seuraavissa. 2014, 2010 Vancouverissa, 2014 on jossain, en tiedä, mä en muista missä, mutta ei sillä väliä. No, elikkä tässä on 2 henkeä, 3 henkeä kelkkajoukkueesta. Elikkä ei muuta kuin meidän täytyy Tomin kanssa alkaa varaamaan sakettia tai frakkia jo 2015 linnanjuhliin. Pääsponsorittu Puhrila. Tegrid, Offshore Finland sekä Luvata ja Outokumpu ja Pori Energia. Pori Energia, joo. Tiimistä puuttuu internet päävastaava Ari Puonte. Ari Puonti lupautui 7 minuuttia sitten puhelimessa lähtemään tähän joukkueeseen mukaan erittäin suurella sydämellä. Hän hoitaa myöskin meidän harjoituspaikan. Joka sijaitsee Rodhevissä. Mutta me ollaan erittäin omistauduttu tähän. Me ollaan vakavissaan, tää ei ole nauruasia. Me viemme Suomen maailmankartalle kourua pitkin. Mutta näin käy. Olympialaisista tavataan. Joo, porukan nimi on Finnish Kelk Team. K-E-L-K. Kelk. Eli se on suomeksi kelkka.